Tervehdys kaikki superilaiset. Kuten olette siis huomanneet, olemme päässeet valtakunnan sovittelija Anu Saijavaaran pöytään neuvottelemaan tästä hyvin kriisiytyneestä hoitajapulasta ja miten se työehtosopimuksilla korjattaisiin. Kysymyshän on siitä, että me tiedetään, että se on palkka ja työolosuhteet, joita me TESeillä voimme korjata. Ja näistä on meillä nyt tällä hetkellä kysymys, että me saamme siihen palkankorotusta, se, että sinne tulee sitä pitovoimaa ja vetovoimaa. Ja tällä hetkellä me joudumme sen myös näillä lakkotoimilla näyttämään. Mä olen myös sanonut sen, ja tämä pitää paikkaansa, että on se aika merkillistä, että superhoitajajärjestöjen etujärjestöinä joutuu hyvin voimakkaisiin työtaisteluihin etenemään, että meidät otetaan tosissaan. Muistakaa, että mä olen teidän äänitorvi. Minä en tee sitä päätöstä yksin, mitä me tehdään, vaan me tehdään liitossa sitä, mitä te meille vuosien aikana olette tuoneet julki. Se pito- ja vetovoima pitää saada alalle. Ja työehtosopimuksilla voidaan sopia työajoista ja palkasta. Kaikki muut on sitten muualla sovittavaa. Ja sen takia me joudutaan nyt tässä taistelemaan siitä, että tulevaisuudessa tämä pito- ja vetovoima on kunnossa. Tsemppiä teille sinne, jotka tähän taistelussa joudutte osallistumaan, mutta onneksi te tiedätte oman työnne arvon. Moi!